Kun näin tämän verkkopedagogin työpaikkailmoituksen, niin oikeastaan se kokoaa kaiken sen yhteen, mitä on halunnutkin tehdä. Ja on ollut tosi hienoa ja mielenkiintoista tulla kyllä, että se tekninen puoli, terveydenhuoltopuoli ja opettajuus yhdistyy tässä hienosti. Mä oon Marjana Siivola. Mä oon verkkopedagogina Mehiläisen hallinnossa. Kun mä tulin Mehiläiseen, niin silloin perehdytys oli kyllä tosi hyvää, että oma esihenkilö perehdytti hyvin, mutta myös koko tiimi kertoi omasta työkuvastaan ja pääsi hyvin siihen koko tiimin työhön sitten käsiksi. Apua on aina saanut, kun sitä on pyytänyt. Ja mun mielestä on tosi iso rikkaus, että meitä on erilaisista taustoista. Koen, että työllä on merkitystä. Että kyllä se, niin kuin se kiitos, mitä sieltä tulee usein, niin se on niin kuin tosi antoisaa ja se auttaa jaksaa eteenpäin ja tietää, että on tehnyt sitä oikeaa työtä, jolla on merkitystä. Kyllä mä koen ylpeyttä tästä työstä. Kyllä se, niin kuin, se on ehkä semmoinen kombinaatio, mitä itse tekee, että ei ehkä kovin monella ole sitä kaikkea osaamista, niin sit saa olla ylpeä tekemässä sitä omaa osuutta tässä koko palapelissä. Et koen, että justiin se on merkityksellinen osa tätä koko isoa kokonaisuutta, että meillä on paljon muitakin tärkeitä tehtäviä ja niin olen iloinen, että saan justiin tämän verkkopedagogin palasen sitten olla talossa tuomassa. Kun saa tyytyväisiä työntekijöitä tänne taloon, niin kun saa olla auttamassa siitä, että siinä työssä, että ne viihtyy täällä, niin se on ollut tosi kivaa.